Jos töissä mietityttää jaksaminen, työajat tai joku palkkaan liittyvä, sinua auttavat Proon luottamusmiehet työpaikalla ja asiantuntijat paikkakunnallasi. Voit myös ottaa yhteyttä työsuhdeneuvontaan. Jos pulma ei neuvoilla ratkea, sinua auttavat liiton lakimiehet, alan erityisasiantuntijat. He hoitavat sovintoneuvottelut sekä oikeusavun tuomioistuimessa, jos sinne asti päädytään. Ja jäsenille tämä kaikki on maksutonta ja riskitöntä. Puhelimitse saat myös apua henkilökohtaisen elämän muutos- ja käännekohdissa.